Kuljettuaan muutaman hetken hämmentyneenä ja lumoutuneena ystävykset saapuivat kallioiselle aukealle, jossa oli vesimatalikko. Paikan peitti kauttaaltaan syvänvihreä seinäsammala. Kallioiden jyrkänteissä roikkui hehkuvan värisiä kukkaköynnöksiä ja kivissä näytti lukevan muinaista kirjoitusta kiemuraisina kaiverruksina. Paikan majesteettisuutta kruunasi valtava kivipaasi, kuin ihmisen pää, jota sammaleet ja kynnenpään kokoiset lehdet koristivat. Paasi saattoi olla joko ikivanhan patsaan jäännös tai muinainen olento, joka oli aikojen saatossa kivettynyt ja vajonnut maan sisään niin, että vain pää oli jäänyt näkyviin. Nemo oli syventynyt tuijottamaan jyhkeää kivistä naamaa, kun hänen päänsä yli lennähti pieni kultaista valoa hohtava pallo. Se säkenöi kuin kipinä suihku ja valaisi jättikokoisten kivikasvojen silmät. Valokeilan keskellä erottui olento, joka oli aivan ihmisen näköinen, mutta paljon pienempi, ja se lensi selässään olevien pienten sudenkorennon siipien varassa. Se oli Keijo. Nemo seurasi katseellaan Keijun lentoa ja hämmentyi sen kauneudesta. Pian hän näki kaksi muutakin Keijoa. Punaisen, joka lepatteli vesimatalikon yllä kuin sääski, ja sinisen, joka lenteli kahden rehevän kallion välissä. Kullanhohtoinen Keiju teki piruetin ilmassa ja pyörähti Nemon pään ympäri niin, että Jootiaisen oli laskeuduttava Nemon olkapäältä. Sitten Keiju lensi Minduangin silmien eteen. Lohikäärme tuijotti kaunokaista oransseilla silmillään kuin mielipuoli ja yritti näykkäistä sitä.